Moi vaan kaikille, meikäläinen Master. Ja meikäläinen Glyfi. Tänään me pelaillaan. Mitäs me pelaillaan? Me pelataan Bridges. Kyllä. Kai sä otit Miner Kitin. Mä otin Miner Kitin, joo. Okei, nice. Osasin ottaa oikean kitin. Mä hetken aloin miettimään sille, että minkähän kitin mä otin, mutta ei täällä vissiin pikaksia pitäisi olla, jos ei olisi Miner Kittiä. Öynnyes, joku ehti ottaa tosta sairaan nopeasti Iron Ore. Mitä, löytyykö lisää? Ei kun arvaa, kuka mennä kuolla just. Missi sinä? Mä en tajunnut, että tää luolassa oleva vesi on myös sattuvaa vettä. Your party has been closed. Okei. Okay. Oh noin. Mä hetken mietin, silleen niinku sellanen jälkimieti, että jos sä kuolet, niin varmaan party lähtee pois. Mut sitten, että eikö hetkinen? Ei, never mind. The party was just starting. Kyllä. The party is here. Täällä porukka... Mitähän nää tekee? Heittelee TNT:tä ja mä yrittää aina tappaa toisiaan, mutta... Ei mä... ne vissi vaan koittaa niinku kaivaa niinku sitä maata niinku mahdollisimman paljon siitä alusta. No. Tehdään niinku siitä onkalosta mahdollisimman ison. Aivan, okei. No mä menen kaiken varalta vähän kauemmas, kun mä en luota näihin muihin pelaajiin. Aina ne välillä onnistuu tappaa itseensä. Niin, aina välillä onnistuu tappaa itseensä, jos oikein huono turi käy, niin jonkun toisin sitä lähetys menee katsomaan. Siitä tuli hyvät hiilet tuli siitä matkaan, niin sitä en kyllä löytyy. Mä en löytänyt Iron, come on. Kato. Peli nyt, please. Kultaa löytyy heti, mutta mitäpä tuolla tekee? Ei oikein yhtä paljon mitään. Tällä kertaa mutta kannattaa myös olla varovaa, jos nyt ei tunnita sankareita, jotka tekee niitä ihme ansoja, kun ne on oikeasti aika petollisia. Joo, nyt mä oon fiksu viime kerralla. Joo, mutta onhan se kuitenkin, kun ei ennen nähnyt välttämättä, niin ei sitä voi tietää, että mitä ihmettä ihmiset keksii tehdä tänne. Mä löysin jonkun Bedrock-onkalon täältä. Täällä ei tosin ollut yhtään mitään hyödyllistä, mutta löysinpä kummiskin. Okei, joo, mäkin näin Bedrockia näyttää. Joo, Bedrockia näyttää tulevan vastaan täällä. Katsotaas, onko mitään muuta. Hei, rautaa. Mä löysin itse rautaa vihdoin. Joo, mä en oo vieläkään löytänyt. Se on aina ne ensimmäiset, mitkä on vaikeampia löytää. Sittenhän se, varsinkin tällä kitillä, niin sittenhän se lähtee. Täällä sitten iso... voi vaan X-raytellä. Kyllä! Legit X-ray päällä, niin kyllä löytyy. Oi, sopivasti. Oho, täällä löytyy heti toinen perään, tällainen pieni onkalo. En edes käyttänyt X-rayta, kun mä nähtiin vielä tästä hakkua itselle. Mä oon jo hakannut stackillisen ja puoli kiveä ja ei vieläkään yhtään arani. Mäpä sulatan nopea tästä molemmille, jos sä et ehdi löytää, niin molemmille hakut tästä. Mä oon niinku tosi kaukana jo. Niinku, no ei sitä sitten kannata välttämättä. Heitetään furnaset tuohon ja sitten rautaa sinne. Näin. Joo, täällä pelillä nyt on jotain tänään mua vastaan. Peli ei tykkäisi yhtään. Noni. Onko tuossa? Ei, siinä ei ollut rautaa, siinä oli kultaa tällä kertaa, mutta tuota ei kannata mainita, menee vaan hyvää pikkiä hukka. Okei, mä pikkuhiljaa alan ymmärtämään niitä, ketkä, no niin vihdoinkin, niitä, ketkä ei saa full ironeita ilman tätä kittiä. Se on oikeasti aika hidasta ilman tätä kittiä, varmastikin veikkaisin. Kato, tikkuja tuosta, joo. Okei, löytyy 7 ekalla kerralla. Oho, vähän se on enemmän paikka, kun mä löysin 2 sellaista onkalosta, ei huonompi. No niin, heti kun pistää Legit X-rayn päälle, niin saman tien löytyy, että se olikin vaan seinän takana. Legit X-ray. Kyllä, no, nyt. Legit X-ray. Näkee. Ja sit heti lisää, ei tarvinnut edes skannata, niin löytyy. Mitä sitä turhaa skannaamaan, kun munkilla löytää kaikki tältä ilman sitäkin. Siinä oli tosi vaan 2. Ei, joku tulee tänne mun onkaloon. Mä en luota tähän jätkään, en sitten yhtä. Mä vaan kuulen dynamiitin räjähdyksiä tässä koko ajan. Ei se onneksi täällä ollut. En mä viti blokata tuota, se suuttuu jotenkin rieffaan, mutta pois täältä. Se olisi aika ikävä. Se olisi varsin ikävä. Onnistuu, hei, lisää rauta. Onnistuu hakkaamaan jotenkin vettä tänne, tai jotain, en minä tiedä. Spawnaa vettä. Mä sain vihdoinkin tehtyä se Aaron pikaksi. Noniin, loistavaa. Nyt äkkiä hakemaan loputkin raudat täältä. Eikä mennyt kuin tosi kauan. No, on tässä vielä 6 minuuttia aikaa full kittiä, tai siis full setia, mutta ei se mitään vielä. Tästä näin, vähän rautaa sulamaan lisää. Näytä, missä on. Siellä on rauta, noni. Nyt pitäisi löytää timanttia vauhdilla. Timantti, ei ole täällä. Ei ole, vai onko? Ei ole. Katso, täällä näkyy pelaajien tai tiimiläisten nimet, nehän sinisiä tuossa, niin mä aluksi katsoa, onko se timantti? Näkyy niin hyvin ihmeellä sellaista sinistä. Sekä ei vielä torchia ehtinyt laittaa siihen, niin siinä voi hyvin hämille mennä hyvin nopeasti. Olisiko tuosta lisää rautaa, noni. Mäkin alan pikkuhiljaa löytelen täältä ne. Noni, kyllä me setit saadaan vielä syvällä tuuri, syvä tuuri käynyt vielä enemmänkin.
Eiköhän. No niin, mulla on kenkiinkin jo tarpeeksi. No niin, loistavaa. Vieläkö sitä timanttia löytäisi, niin olisi kaikki tyytyväisiä. Jos saataisiin vaikka miekat. Niin, hyvät miekat siitä, ja sitten oikein hyvä tuuri kävisi, niin saataisiin full armor setti. Tosin, no niin hyvä tuuri, tuskin käy, mutta ei sitä tiedä. Mä löysin taas jonkun onkalon. Tällä kertaa täällä onkaloskin oli arvi. Joo, siis täällä on randomilla generoitu tänne maan alle näköjään tässä mapissa aika paljon noita. Siellä ei, ei varmasti mitään harvinaista välttämättä ole, mutta on helpompi huomata, jos siellä on jotain. Arvoin, mitä joku kysyi mulle yksityisviestillä. No? Kuvaatteko taas Masterin kanssa Princess? En tiedä. Hetkinen, löysikö mä sun paikan täällä? Mä en usko, että tää on sun paikka. Mä siis tuun katsomaan ihan just in case, koska... Muista, että olen The Bestest yksi. Kyllä. Mä en näkis. Täällä on niinku hirveet onkalot. Furnace löytyy. Onks siinä crafting table siinä sama, niinku silleen niinku... On. Se saattaa olla mun. Se on silleen niinku se crafting table on yhden alempan. Et en mä edes muista, miten ne meni. Jaa, se et oo siinä. Se on joku aivan muu. Mä lähden äkkiä pois täältä. Ah, okei. Okay. Mä lähden katsoa, että missä se tää paikka omistaa. Kun on niinku hirveet niinku kuopat ja vastaavat täällä, mutta niinku ei näy mitään. Mä oon onnistunut hukkaamaan sen huoman mestä. Oi, se ei oo kovin hyvä. Nyt mä löysin sen. Mä en tiedä yhtään, missä mä seikkailen. Kannatko kuitenkin jätkä heittää sinne 30 rautaa sulamaan, sitten onnistu hukkaamaan sen niin GG. No, mieluummin silleen, kuin että mua trollattaisiin ja hakattaisiin maalta. No niin, mulla on varmaan niinku... Saiko se joltain timantteja tai jotain? Mä sain timanttia, joo. Se vaan tuli heittämään, oliko tulee, mä en mieti, että sulle ei hakkee mun tavarat täältä. Totta, näkyykö chatissa, että mä olisin kirjoittanut jotakin? Näkyy. Okei, mä näköjään unohtanut sen asetuksen päälle, että mä en näkö mitään viestejä, niin en itse huomannut mitään. Mä mietin, pukittakohan tää. Joo, heitin mulle 3 timanttia. Puuttuu yksi, niin kuin, että sais 2 miekkaa, mutta yhden miekan sain tehtyä tuosta. No, mä saan itselleni niin kanssa nyt täydet kamat jo ehdin. Tai ehdin hyvin saamaan. No niin, loistavaa. Mä katson, että mä itse saan aikaan täällä. Chestplate. Housut. Joo. Housut ja sitten vielä tuota... Katsotaan. Kyllä mä saan chestplatein housut ja kypärän ainakin. Jos vielä löytyy yksi tällainen iron ore esiintymä, niin varmaan sitä saa full setin. Katsotaan. Juu, nice. Hyvin löytyy. Siis tää on aivan naurettava hyvä kitti, tää miner kitti, kun tällä kyllä saa aika varmasti full iron setit joka kerta, kunhan löytää se hakuva mahdollisimman niin aikaisin tai mahdollisimman nopea. Jep. Miksiköhän tässä ei voi syödä kiveä? Ei ole niin epätoivoisia nämä tyypit. Mun mielestä olisi aika hyvä juttu, että voisi syödä kiveä. Sitten vielä puuttuu, että joku hammaslääkäri palvelu täältä, että syö kiveä, niin hampaat menee rikki ja pitää käydä hammaslääkärillä. Niin, mutta siitä saa niinku ruokapalkkia. Joo. Et siis osin, että pystyy kiveä syömään tietyn määrän. Että kun syö liikaa sitä kiveä, niin ei pysty enää syömään yli mitään. Tai ei saa HP:ta tarpeeksi, kun ei ole hampaita. Ei vaan onnistu syömään, sit kuolee hitaan kuoleman. Hidas kuolema, kun ei vaan ruoka, ei vaan murene suussa. Keitä, sitten pitäisi vaan jotakin soppia juua täällä, niin sillä pysyy hengissä. Oho, tossa oli Aronore. Mä jo ihmettelin, että kummasti osoittaa trackeri tonne, mutta mitään ei näy. Oho, se olikin väärä X-ray, hups. Hupsista. Oho. Tällaista tällä kertaa, te ette sitten nähnyt yhtään mitään. Joo, mä saan full tavarat. Joo, mulla itselläkin tulee täällä full armor, tai full, no käytännössä... Joo, pitäis näkyä tuokin muista mutetta puhelin, mutta sit käytännössä mä saan itsekin full setit, täällä tulee vähän ylimääräistä jopa. Mulle jää 4 ylimääräistä. Joo, mä vaikka... Mitähän tässä kannattais tehdä? Pitäisikö tässä tehdä armorin palasia vai miekka vai jollekin toiselle siis vai? No hei, se on varmaan ihan parasta vaan heittää ne aeronit johonkin maahan, niin se kenellä on tarvetta. Kieltämättä, sinä päätät, mitä sinä teet. Ei tule turhaan tehtyä mitään, että joku tehnyt miekan jo, niin se on vähän ripperino. Mistä ihme, tuolta. Mitä? Mä olin silleen, mistä ihmeestä mä oikein tulin, mutta joo, löysin tieni. Noni, loistavaa. Joo, oli kyllä kunnon miestä täällä mulla. Täällä on siis, tää on jotenkin hirveä tällainen hirveä onkalopaikka. Hei, mä saan sienisoppaa, nice. Noni, loistavaa, vielä. Äkkiä nää on ollut viimeiset raudat täältä, niin meikäkin lähtee tulemaan takaisin kohti sitä surfaseja. Joo. Ketään ei ole tajunnut ottaa näitä sieniä, mitä täällä oli, niin mä sain tehty itselleni 3 sienisoppaa. Noniin, loistavaa. Noin, joo, ei bukita. Noniin, meikäläinen lähtee tulemaan sinne. Mä saan tehty vielä 4. Oho, ei huonompi. Joo, on soppaa. Soppaa löytyy ja sillä saa HP.
nyt tarttis vielä ihan vaan ruokaa, niin oli niin, sitä mä itsekin mietin, että sellainen olisi kyllä ihan hyvin arvostettua puuhaa. Saa ruskeista sienistä tehtyä soppaa. Siis se pitää tehdä kummastakin, sä tarvitset yhden punaisen. Tää pinnalla on ainakin tosi paljon näitä. Okei, mulla maan alta löytyy... Sillat muuten sit spavnas jo, että... Joo, mä oon tulossa ylös. Niin, maan alta löytyy ruskeita sieniä. On tällä näköinen punaisia. Täällä pinnalla on sit paljon punaisia. Joo, mä oon muuten sit tässä. Sinisiä jo. Nää, vaatiko näin kuin kulhon nää? Joo, vaatii puusta silleen niinku kolme. Teet niinku kolmesta lankusta teet semmoseen niinku kolmen. Tai niinku semmoseen kipon muodon. Joo, katotaas. Joo, noin. Sitten vielä, onko sit kippo? Sitten sieniä. Sain tehtyä. Nice. Yes. Kaksi soppaa sain tehtyä. Pitäisikö meidän lähteä kohta tonne? Tää on yhdeltä tyypiltä, siinä puuttuu kypärä. Joo, ei! Mä heitin väärälle tyypille, että no, ei voi mitään. Hei, toivottavasti mulla piffiä. Onko sitä vaan yksi? No! Se ehti mulla kaksi, mä en tullut tois. Saaks mä... onko sun timanttimekka jo itelläs? Mulla on timanttimekka, joo. Saaks mä tehdä itteni myös, jos sä sait niitä timantteja? Mä saan yhden timantin. Okei, no joo. Joo, mä heitin tuolle jätkälle ton timantin. Pitäisikö meidän lähteä jonnekin? Mulla on vaan kämpätty tässä meidän omaa sarjaa. Joo, käydään kokeilemassa ja katsotaan miten käy. Täällä on vihreitä, käydään haastaa vähän. Let's go kill them! Hitto, tää lentää muuten paljon noita tuolla. Toi heittää jo ton dynamiitin, varo, siinä on dynamiitti. Miten se näyttää ihan tuolla samalla kivellä, mitä se maassa on? Joo, se oli vaan niinku silleen syttyneenä. Täällä on tää jabon yksin täällä. Oi hitto, tää on muuten hyvä mappi. Hei, täällä, käydään tappaa tää joku täältä maan alta. Joo. Tää on hyvä mappi siinä mielessä näköjään, kun täällä on tää kiveä, mikä ei niin helposti mene rikki. Verrattuna joku lehti. Ai, come me to kill him! Ei se offkannu. Siellä oli 6 rahuta. Paliikkaata Silloin niille, onks meillä jollain ei oo timantti? Onko meillä kaikilla on timanttimiekat tästä porukasta? Ei huono, onko kaikilla... Vihreitä! No vihreitä! Ripperiino! Mä jäin jumiin tänne. Ei mäkin jäin jumiin! Ei varo teitä! Soppa! Yks HP! Mulla on itselläkin tosi vähän noita. Soppa! Ei, mitä hittoa? Ei, mä kuolin! Ei, mä tässä pekatas. Mä jäin jumiin tuonne, mä sen enää poistuta mitenkään. Mä otin ihan tajuttomasti damagea noista. Katsotaan. Siitä dynamiit. Ai, mua bovataan. Siellä on kolme vihreätä. Kolme vihreätä, ne kaksi yrittää tulla sinne. Ne ei päässyt sinne, mä katson mitä ne tekee. Ne lähtee kiertämään, ne yrittää tulla selkään. Heittää TNT:tä tuonne seinän taakse ja... Nyt joku tulee. Okei. Okay. Mä jäin jumiin tänne teidän kanssa. Katsotaan, mä en näe yhtään mitään. Tää spekteetti on siinä mielessä hieno systeemi, että jos te blokkaatte tän tien, niin mä en pääse itekään pois. Nyt ollaan täällä ja yritetään katsoa, jos näin näkyy. Mä teen tämmöstä eeppistä suunnitelmaa. Mulla on jo täydet HP nyt. Mut tää on tosi huono, mä en halua tapella täällä. Mä katsoin, nää kaikki kaksi jätkää on maan päällä. Okei, eli mä voin varmaan kaivaa itteni ulos täältä. Joo, kaikki nää on maan päällä. Ne on siinä... Ne yrittää tuhota sisäänkäyntiä tuonne luolaan, isoa sisäänkäyntiä, mutta ne on kaikki maan päällä, 3 vihreitä. Tuleeko tää mun? Mä katson mä yritän katsoa, missä te nyt oikein oot. Joo, ollaan tunnelissa. Te ootte aika turvassa vielä, ne on siellä ylhäällä kaikki siinä. Joo, mä näen. Joo, näkyy siinä. Teitä on 2 jätkää elossa, eli sinä ja joku toinen. Joo. Mä yritän katsoa, miten käy! Vin! Vinna! Oi, että pääseekö se pakoon? Ei päässyt. Hyvä. Katsotaan. Neljä sinistä. Hetkinen, 4 sinistä. Missä on nää 2 muuta sitten on? Käyvässä katsotaan. Joo, seikkaileva. Hei, täällä on... Eiku toi on sininen myös. Joo. No meillä on tässä... Aika paljon porukkaa. Ei, mulla oli bovi, mut mä onnistuin heittää sen pois. Kun mä halusin sienisoppaa, niin mä heitin vaikka mun bovin pois. Vihreä jätkä yrittää tuhota sisään... Joo, sisäänkäyntiä. Tästä mistä te tulitte, se ette tiedä. Mut on joku full diamond jäpä. Oho! Sillä on... mä katsoin sitä, mutta mä jotenkin mun aivot ei rekisteröi, että sillä on timanttikamaa päällä. Mielenkiintoista, että aika hyvin on sitten saanut farmia. Tai farmia, siis tää on aika hyvin saanut kamaa. Liikaa mobiil. Keltaisia on 2. Ja... Noin on 2. Mä nyt tässä vaiheessa mä voin pistää... Chatit jo pois päältä, sillä nyt ei enää tässä vaiheessa yhtään mitään. Joo, mä kävän tsekkaamassa nyt täällä nopea spektrata näillä saarilla, että näkyykö täällä. Teidän eessä oikealla on joku yksi keltainen jäbä. Joo, mä näin sen, se juoksee siellä sillalla. Juoksee sillalla, täällä ei näy ketään muuta. Ja mä lähden jahtamaan yhtä keltaista tän. Joo, täällä kun punaiset jätkät on tehnyt sellaisen...
Miten tuota voi sanoa? Tekee tuonne ylös jonkinnäköistä sellaista fortressia. Okei, tää ei vissiin tiedä, että mä oon tulossa tänne tää keltainen. Katsotaan. Onko se alhaalla oleva keltainen vai mikä se on? Mä pitää tsekkaamassa. Alhaalla tuota... Ei näy. No niin, mä sain tapettua sen. Okei, derp, mä visin väärän paikkaan sitten menin. Katsotaan. Joo, tuo ihan väärä jätkä muutenkin, derp. Katsotaan. Okei, tää on joku vastuste. Yksi kel... Miksi toi... Really? Hienoa. Miksi sen oli pakko tunkea? Jos kuoliko se sillä? Ei, se ei kuollut sille. Okay. Se sai tapettua se onneksi tällä kertaa. Mä jo olin silleen, jos se nyt oikeesti ton takia kusee tämän mun koko suunnitelman. Se on se ollut kyllä, mitä mäkin katsoin, se vissiin blokkasi sut sinne alle vahingossa tai tahallaan. En mä usko, että se vaan vahingossa ei ajatellut, että mä en pääse hakkaa siitä eteenpäin, jos se tulee siihen mun eteen. No keltaisilla on kyllä joku kunnon plääni tuolla. Täällä on kaksi punaista on täällä. Toi yksi punainen tippu tuolta. Nyt se on lovit. Se on niin lovit varmaan. Okei, mä käyn kattoon. Kaksi punaista siellä ylläällä. Ne tulee alas, tuli alas. Lähti. On punaisen on pakko, kun... Joo, nais. No jo vihreät on tossa. Kaksi vihreitä siellä. Ja siellä... Onks toi punainen, ketä on tuolla ylhäällä vielä? Se on todennäköisesti punainen, mä käyn kattoon. Se... Joo, siellä on... Eiku se on sininen. Ei, se on punainen ja sininen. Miksi ne on... Siellä on punainen ja sininen, tuo sininen on hyvin huonossa tilassa. Hei, noniin, se on lovi takana. Tässä tuolla... Ai punainen? Joo, punainen tippuu alas. Juoksee sitä rantaa pitkin. Lähtee kahden vihreän päälle, nyt tulee hyvä tilanne. Okei. Kuoli, kaksi vihreätä elossa. Oi, tuo teki grave mistaken. Oi, nyt on muuten paha, nyt nähdään miten käy. Ei voi. Käykö? Joo, mä lähden auttamaan tätä mun... kaveria. Tuolla on niin paljon noita omenoita. Se ai, tuolla on jumalaton määrä. Mitä tää sininen? Tietääköhän se, että mä tuun sen perässä? Se ei vissin ties jatko juoksemista. Kyllä se ties. Mut se tippu veteen itäkin. Oi että, voi ei. Oi omenat itseasiassa tekee aika paljon damage. Tää on muuten tosi pahan näköinen tilanne. Nyt kuoleeko, onko team kill? Ei ollut team kill. Vissi miten se osuu vieläkin? Millä? Heitteleekö se mua omenoilla vai miten se osuu mun vieläkin? Se ammuttiin povilla vissiin, joo. Okei. Okay. Joo. Toi oma ketä on mun takana. Okei, on. Se on oma, joo. Mä joudun kattaan kaikki mun sienisopat tohon noin, vähän ärsyttää. Nyt taitaa punainen kuoli, eli... Nyt on niinku... Viimeinen jätkä vihreä, se on siinä sillalla. Ja se on vieläkin toi timanttiepä. Joo, se on vieläkin se. Now's your chance. Joo. Onko teillä... Tää on muuten paha, tää on tosi paha näköinen tilanne. Oi, se tippuu ehkä! No. You can kill him! Ei! En ottanut paljon jokaa damage. Intensiivinen tilanne. Sillä on niin hyvät armorit, että se ei kyllä paljon damagea ottaa, mutta jos sä sattuu omaa auttamaan, niin... Tai sä oot veteeseen, niin sekin on varma voittu käytännössä. Tipu! Ei! Oli pakko meilaa. Ei! Oma on tosi pahassa tilanteessa. Ei! Ei! Mitä? Jätkä! Mä oon niin huono. No mut jos toi voittaa, niin se on kyllä ansainnut tän. Jos se voittaa, vaan siis tarkoitus tuossa vihreätä. Joo. Joo. Siis joo, jos tuo vihreä voittaa, niin se on jo... Se on GGVP. Tää oma vissiin tosi lovina, koska näkymme ei mennä HP. Jos se voittaa, niin se on oikeesti niinku mä... Yleensä on niinku toinen oikeesti ansaitsee, niin sit mä en oo yhtään niinku suolainen tai semmonen. Ja tää nyt vaikuttaa, että tää niinku oikeesti nyt ansaitsee tätä voittoa. Tää niinku on pelannut ihan sika hyvin, mitä mä oon... Mä oon varmaan 3 kertaa fightannut sitä vastaan. Se on kaikista kerroista selvinnyt hengissä ja silleen muutenkin päässyt karkuun. Joo, sehän perässä Karryn nyt on tiimissä. Hän nyt näkee noista armoreistakin siinä mielessä, että kuitenkin aika hyvät armorit saanut kerättyä, niin... Tää nyt vaikuttaa siltä, että mä en ainakaan jaksa tätä jäädä loppuun saakka spektaamaan. No, tää menee taas vähän sille, että nää niinku kiertää ympäri. No en tiedä, ehkä no, nyt... Jos nyt tää päättyy tähän näin, niin... Mutta jos ne nyt lähtee taas karkuun, niin sitten kyllä lopetetaan. No nyt ammu se, tapa se omalta jompikumpi. Kill him! Tapelkaa nyt! Tapelkaa, että herran jumala! Teillä on miekat sitä, no niin. Vihreä voitti. No joo. Taidokasta pelaamista. Kyllä. Ellei sitten häkkeröi. En mä ainakaan huomannut, että se oli pistää. Ei se vaikuttanut häkkeriltä ollenkaan. En mä itekään nähnyt mitään merkkejä siitä. Mut hei, sä voit ottaa vaikka tämän lopetuksen. Okei, joo, hei. Hei. Kiitoksia teille kaikille, että katsotte tämän videon. Jättäkää tuosta tykkäystä näille videoille, että piditte näistä, koska niitä ne kertovat aina sen, että te haluatte nähdä lisää sitä jatkossakin. Ja jos teillä on mitään sanottavaa, kommentoitavaa, niin jättäkää kommenttia. Ja jos meikäläisen kanavalla tätä videota tsekkaatte, niin käykää Masterin kanavalla ehdottomasti katsomassa. Linkki Masterin kanavalla löytyy videon kuvauksesta. Ja mun katsojat, jos haluaa käydä tsekkaan tai on pakko käydä tsekkaan, niin Glyphin kanava löytyy myös tuolta diskin puolelta. Yes, mutta eikä siinä meillä mitään kummempia sitten. Ei kai, et se olisi. Moi. Moro.